Tämä on sellainen toimintamalli, joka auttaa niin kuin koordinoimaan lasten, nuorten, perheiden palveluita ja auttaa lapsia ja nuoria saamaan nopeampaa niitä palveluita ja just sitä, että saa niin kuin tämmöistä moniammatillista tukea varhaisemmassa vaiheessa. Että jos ajattelee tätä toimintamallia, niin tämä edellyttää sitä, että pitää uskaltaa ottaa huolia puheeksi ja sitten siinä kun ammattilainen työskentelee ottanut huolen puheeksi lapsen kanssa, niin hän voi hyödyntää tähän toimintamalliin liittyvää tällaista tietojärjestelmää. Ja tämä tietojärjestelmä on se osuus siis, joka kytkee sitten näitä ammattilaisia yhteyden. Eli tullaan tietoisiksi toisistaan, kun työskennellään samoin lasten ja nuorten kanssa. Ei tehdä päällekkäistä työtä enää toisesta tietämättä, vaan voidaan niin kuin yhdessä jakaa se vastuu ja toisaalta sitten niin kuin ideoida yhdessä ja auttaa lasten ja nuorten yhdessä. Jos ajatellaan ihan sitä käytännötyötä, siis miten se tietojärjestelmä toimii? Joo, eli sitä voi käyttää sellaiset ammattilaiset, jotka on tämän koulutuksen käynyt. Meillä on tällä hetkellä tämmöinen 2,5 tunnin koulutus, jossa kerrotaan sitä vähän, mikä tämän ideologia on ja kerrotaan, mikä tämä tietojärjestelmä on ja vähän harjoitellaan se tietojärjestelmän käyttöön. Ja nämä ammattilaiset saa ne tunnukset sitten tähän tietojärjestelmän käyttöön sen koulutuksen yhteydessä. Eli kenelle tahansa niitä ei anneta, vaan se vaatii aina tämän koulutuksen. Sitten käytännön työssä tarkoittaa sitä, että on tämmöinen verkkopohjainen järjestelmä. Itsenäinen ei ole yhteydessä sosiaali-EFIKAa tai terveys-EFIKAa tai minkä tällaisia muihin järjestelmiä, joita kunnassa niin kuin tämmöisiä asiakastietojärjestelmiä on käytössä, vaan on tämmöinen itsenäinen. Ja sitten tähän järjestelmään voi syöttää tämän lapsen ja nuoren yhteystiedot. Eli tarkoittaa käytännössä sitä, että syöttää lapsen sukupuoli, etunimi, sukunimi, puhelinnumero, syntymäaika. Mitään muuta tietoa tähän järjestelmään syyttää, että koskaan ei mitään huolen syytä tai mitään muutakaan, että miksi käyttää sitä järjestelmää, niin sellaisia tietoja ei tähän järjestelmään laiteta. Ja sitten siellä on tämän ammattilaisen tiedot myöskin sitten, että ikään kuin se ammattilainen kytkee itsensä siihen nuoreen ja ilmoittautuu tätä kautta ikään kuin yhteistyöhön sitten. Ja sitten kun tämä ammattilainen kun työskentelee nuoren kanssa tai lapsen kanssa tai hänen perheensä kanssa, voi kysyä, että voiko me hyödyntää tällaista järjestelmää, että meillä on tämmöinen käytös täällä Espoossa, että tämän kautta me voidaan niin kuin verkostoitua paremmin ammattilaisten kanssa. Ja jos tämä on sulle ok, niin mä niin kuin käytän tätä järjestelmää ja kertoo tietysti ammattilaisille tälle perheelle myöskin tai nuorelle, kenen kanssa nyt siinä tilanteessa onkaan, niin mistä on kysymys. Ja sitten jos se lupa saadaan, niin sitten sitä järjestelmää käyttää. Jos lupaa ei tule, niin sitä ei käytetä. Eli tämä perustuu kokonaan tämä toimintamalli siihen, että kysytään aina lupaa sieltä ja mennään niin kuin se asiakas edellä, että mitä ei tehdä tavallaan selän takana. Ja nimenomaan haluan korostaa tästä järjestelmästä sitä, että se on se ammattilaisten väline verkostoitua, niin että ikään kuin ammattilainen osoittaa, että mä työskentelen lapsen kanssa ja mä haluan tehdä yhteistyötä nyt muiden kanssa. Eli ei tarkoita sitä, että nyt mä oon laittanut tämän lapsen tähän järjestelmään, että mä voin nostaa kädet ylös ja mun ei enää tarvitse itse tehdä yhtään mitään, vaan päinvastoin. Ja sitten kun tulee toinen ammattilainen, joka tekee saman työn saman lapsen kohdalla, niin tämä järjestelmä yhdistää nämä ammattilaiset yhteen. Eli tulee tieto siitä, että täällä on myös muita, jotka työskentelee tämän lapsen kanssa. Mutta koska meillä on tietysti meillä on monia lakeja, jotka estää tätä tiedon siirtämistä, ja meillä on yksi laki, joka mahdollistaa tämmöinen, eli nuorisolaki, ja siellä on määritelty, että etsivälle nuorisotyölle on mahdollista siirtää yhteystietoja lapsesta tai nuoresta. Niin tämä malli myös perustuu se etsivään nuorisotyöhön ja etsivä nuorisotyöntekijä on se, joka seuraa tällaista tietojärjestelmää ja niitä syntyviä yhteyksiä sieltä. Ja siinä kohtaa, kun hän näkee sieltä järjestelmästä, että okei, että täällä on kaksi tai useampi ammattilainen, ketkä työskentelee tätä saman lapsen kanssa, niin hän on yhteydessä siihen nuoreen ja kysyy, että mä näen täältä tällaisen asian, että työskennellä näiden kanssa, että onko ok, että mä oon yhteyksissä näihin ammattilaisia, että me lähdetään yhdessä miettimään tätä sun tilannetta. Ja jos se nuori antaa siihen luvan, niin sitten lähdetään tätä yhteistyötä tekemään. Hän voi myös määritellä, että mä haluan tehdä näiden kahden tai kolmen tyypin kanssa yhteistyötä, mutta mä en välttämättä halua, että toi neljäs ihminen osallistuu tähän. Ja silloin toimitaan sen mukaan, mitä he, niin kuin asiakas, nuori tai lapsiperhe niin kuin sitten määrittelee. Tässä on vaan haastavaa, kun koko ajan käytän lapsi, nuori, lapsiperhe termejä. Meillä on tällä hetkellä 9-28 on se ikäraja. Se on ehkä tämmöinen tekninen rajaus tällä hetkellä, mutta idea on siis se, että 0-28 olisi sitten mukana tässä väkeä, eli kohderyhmä olisi se. Eli mitä varhemmin päästään puuttumaan, sitä parempi. Mutta että koska meidän tiimi on tällä hetkellä vain 3 henkeä, niin piti rajata sitä jollain tapaa. Ja yläikäraja tulee nuorisolaista. Ja määriteltiin sitten, että nuori on sen ikäinen sitten 28 saakka.